niin. Nyt tulee hyvin varmaan auringosta energiaa, kun aurinko paistaa suoraan paneeliin. Niin. Ajattelin tässä tehdä tämmösen videonpätkän päivityksen tästä, miten tämä on toiminut nyt. Ensimmäinen talvi on kääntymässä taaksepäin ja voin sanoa, että tuo paneeli ja lataussäätimet ja akut piisas tai akku piisas tuohon palaistukseen tuon talven ajan, että tuossa pimiempänä aikanakin mitä tuli seurattua tuolta lataussäätimeltä, niin se vähän yli 50% näytti alimmillaan ja vaikka päivä oli lyhyt, niin siitä huolimatta siinä aina tuli energiaa jonkun verran, kun vähän päivänvalua kävi. Joo, ja nyt huomaan tässä, että sen verran tuolla aurinko on vielä matalalla, että ei oikein tuohon aurinkoilmalämmittimeen yllä että siinä vähän naapurirakennus on tuolla lailla varjottamassa, että sen verran matalalla tuo aurinko, mutta ei tässä enää montaa päivää tarvii mennä, niin se kokonaan paistaa tähän päätyyn ja sitten tulee ihan kivasti lämpöäkin tänne sitten. Joo, käydäänpä kurkkaamassa tänne. Täällä on edelleenkin homma vaiheessa, mutta täällä nyt jotakin tavaraakin on ja hommasin tämmösen. Eteenpäin tämä pitäisi olla. Tämmönen lisäosa tähän lataussäätimeen, että sai tuosta liittimellä otettua tuo tiejo ja virran tuohon pulikkaan ja se sitten tuolla wifi-yhteydellä saa tuo kännykkään tuo tiejo, mutta nyt ollaan täällä varastossa ja näyttää, että 100% olisi tuo akku tämän mukaan ja 41,3 volttia tulee tuolta paneelilta ja no kun se on nyt täyttä näyttää tuo akku, niin se ei sitä täydellä teholla lataa, ettei näe, että 30 ampeerinenhan tämä on tämä lataussääji. Tuohon tosiaan, saakohan sitä näkymään, kun kiiltelee, niin siinä on noitteen sulakkeiden, jotka on täällä ja kiiltelee ja heijastelee niin, ettei tahon nähäkään. Niin. Siinä on että tietää mitä ne mikäkin tekee. Joo, tarkoitus olisi tänne takaseinälle tuohon ruveta paskartelee hyllyjä ja tähän on suunnitelmissa, että mä tekisin sen pöydän, näistä vissiin aikaisemminkin ollut puhetta, mutta joo, sillai jätin tämän tarkoituksella viime syksynä, kun tein tätä, niin jätin noita hommia vähän tälle tulevallekin tai tälle vuodelle. Joo, siinä on tommonen varattu valo. Tuohon on tullut tommonen käyttöohje sitten, että voi siitä katsoa, että miten toimitaan, jos ei tiedä. No joo, kokeilin tässä, että
Ehkä hieman tältä ilmaa tulee, että se teten pikkusen pyörii tuo rapellikin tuolla. Joo, paljon muuta täällä ei oo. No, tuonne laitoin tuommoisen jutun. Ja sitten tuohon on tullut tuommoinen. Ostin tämmösen halvaa. Tää on tämmönen hätäkampiradio. Täällä lukeekin nyt, että hätäradio. Tuosta pystyy pyörittämään sähköä ja sitä pystyy USB:llä lataamaan. Siinä on akku sisällä ja saa siihen patterikki, että saa pattereilla, jos ei akkua saa mitenkään lajattua. Ja on sinne pieni aurinkokennokin tuossa päällä. Tommosen hommasin, että jos haluaa kuunnella muitakin kuin omia luontoääniä, niin. Joo, siinä on. Veethän täällä ei tietenkään ole talvella ollut nyt käytössä, kun on pakkasta. Mutta kesällä sitten saadaan tuo käsienpesuallas taas. Ja nyt täällä on ollut tämmönen käsidesi ja sitten on ollut noita pyyhkeitä, että millä hoidettu tämä puhistautuminen sitten. Joo, ja tuossahan ovessa oli tuo salapa, jolla saa sisältä nyt tuo lukittu, ja tuo salapa menee tuonne karmissa olevaan reikään, niin tuohon syttyy sitten punainen merkkilamppu merkiksi, että ei kannata nykkiä ovia, se on lukittuna ja WC-huussi varattuna. Joo, ja toki valasintoloppa pysyi pystyssä, kun tehtiin siihen vähän tukevampi jalvusta, niin. Tässä kun on lumitöitä talvella nyt tehty, niin se olisi tuo ohut toloppa varmasti jossakin vaiheessa vahingossa tullut pukattua lumikolalla kumoon, mutta tuo nyt on jyty teräsputki ja valettu betonia vielä, ja silloin tuolla maa alla semmonen laatta valettu, että se kyllä pysyy pystyssä. Joo, tämmönen tilanne täällä. Lunta on se onneksi nyt kun on ollut lauhoja päiviä, niin sulanut tuo lumi melko paljon, että vähän nuo hanget tippunut, mutta taas se lupas uutta lunta, että kohta saa tehdä taas lumitöitä. Ja aurinkopaneelit tuolla talon katolla, niin nekin on jo jonkun kilowatin tälle vuotta tuottanut, että nytkö ne sieltä vapautu lumesta, että lumeallahan ne ei tuota mitään. Joo, sattui tämmönen sievä päivä, että aurinko paistaa, niin ihan kiva. Eikä ole hirveän kylmä. Ja tuulikin on tyventynyt. Täällä oli eilen mahdoton tuuli. Ja tuossa naapurissa oli yksi puuki katkennut. Ja näytti, että oli vähän osunut talon kattoon. Päätyräystää se oli tullut vähän osumaan. Joo, semmoista se onkoon noita vanhoja osittain lahontuneita puita. Joo. Pitää nyt tossa mainita, että tämä aurinkopaneeli alkaa yleistyä vähän joka katolla, että tuossa näkyy naapurin katolla. Viime kesänä laitettiin siihen paneelit ja aika hyvin näyttää siihenkin paistava nyt tuo aurinko, että hyvällä paikalla. No niin. Kontrollikin on herännyt ja
lähtenyt tarkistaa reviiriä. Eikä tässä kummempia. Tämä oli tämmönen päivitys aurinkopaneeleista. Elikkä hyvin on nyt riittänyt pelkkä aurinkopaneeli lataaminen noihin valoihin, mitä tuossa on. Ja muutahan siinä nyt ei ole ollutkaan talvella käytössä kuin nuo valot, mutta ja liiketunnistimella syttyy, kun tuonne lähenee rakennusta, niin se on toiminut ihan mukavasti. Ei tarvi olla pimiässä haapuilemassa katkaisijoita, kun se syttyy aina, kun on pimiää ja menee vain tuonne liikuskelleen likemmäksi. Joo, ei mitään. Hyvää kevää jatkua kaikille ja palataan asiaan.